Siitä ottaa Luoma itselleen vetopaikkaa vielä. Ja pääsee laukomaan ruotsalaispelaaja Westberg tuolla laukauksen tiellä ja Jyp vyöryttää ja nyt heilahtaa. Nyt täytyy jo heilahtaa ja heilahtaakin Joonas Nättisen. Van Timer painuu vastustamattomasti Tyler Plantin selän taakse ajassa 6.42 ja täysin ansaitusti Jyp siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon. Se oli kaunis peruskuvio. Poikettaissyötöllä maalivahti liikkeeseen ja sinne jäi etukulmaan valtavasti tilaa. Erinomaisen esityön tekee Joose Antonen, tarjoilee loistopassin ja siitä tällään Nättinen. Van Timeri siitä B-pisteen päältä ohi voimattoman Paatille. Siinä ei ole kyllä maalivahdilla mitään sanan sijaan. Jyp on ollut huomattavasti paremmin liikkuva joukkue. Ottelun avauserässä toistaiseksi Jonkmanin veto kimpoilee vähän ihmeellisesti omasta miehestä Salmiosta, eikä lähde niin ollen pois alueelta. Eli veto, ja nyt on kyllä Steelers lähellä tehdä maalin, mutta päätuomareista toinen levittää kätensä. On siellä seuraamassa tilannetta, ja nyt tarvitaan kyllä hidastuksia maalikameraa. Kuvaa varmastikin, että nyt oli sellainen hyvin tyypillinen pohjoisamerikkalainen ratkaisu, suoraviivainen veto. Mosienko pääsee ohjaamaan. Otan nyt tästä sitten selvää. Ei se maali ole, ei ole missään tapauksessa. Kaninen ottaa kiekon ja pelaa viivaan ja sieltä tulee saman tien Salmisen veto. Anteeksi, Salmisen veto, mutta se kilpistyy ihan muuriin. Salonen tarjoilee poikittain ja nyt pääsee yrittämään. Siinä pääsee noin maali edustalta ohjaamaan. Hotakainen ja lukemat ovat 2-0. Vähän epäonnistunut veto viivasta ja maali edustalla on Valtteri Hotakainen. Hotakainen tarkkana. Siinä Plant putoaa polvilleen ja sen seurauksena tästä Salonen poikittain. Sen jälkeen tulee tämä vähän epäonnistunut veto, oliko sitten pikemminkin syöttö. Kyllä se siinä ilmeisesti syöttöä haki maalin kulmalle ja perille meni ja siitä lusikoi. Kämmeneltä kiekoverkkoihin. Tuo kyllä jo vähän vaikea syöttö Luomalle takaisinpäin siitä. Antoselta nyt ajetaan poikittain syöttöä Tuppuraiselle ja irtopala lennättää Piilman ja Piilman lakaisee tyhjiin 3-0. 34 sekuntia Jyp tarvitsi ylivoimamaan tekemiseen. Ja kyllähän tässä nyt alkaa olla A, ratkaisun makua, B, lopun alkua Sheffield Steelersille Tuomas Piilmanilta. Hyvä tilanteen loppuun seuraaminen ja lukemat muuttuvat nyt 3-0. Tyler Mosienkon jäähy kostautuu ja tässä Pantin patjatoronan jälkeen kiekko jää siihen. Se kiekko tulee inhoittavasti vielä omasta puolustajasta Roy Saricista. Siihen patjalle ja siitä yrittää Plant potkaista, mutta ei pysty. Westberg tuo ketju puolestaan Sheffieldille ja siinä on Nättinen hakemassa ja toista maalia. Pääsee täysin yksin läpi, yrittää sieltä five holeista laittaa kiekkoon jäitä pitkin häkkiin, mutta ei onnistu yllättävän Tyler Plantia, eikä pysty siitä palukiekostakaan lusikoimaan Jypille neljättä täysosumaa. Tarkille nolla peli CHL debyytissään Jypin nutussa ja se on tietysti positiivinen asia, semminkin kun niitä torjuntojakin on tänään kertynyt. Ja mukavasti 27 kappaletta, toisessa päässä 50 torjuntaa Tyler Plantilla. Kyllähän se kertoo siitä, että aikamoisen selkeästi Jyp on tässä niskan päällä ollut. Ja näin nämä jämäsekunnit pelattiin sitten pois. Ei siinä Jypilläkään ollut enää maalitikko kiima päällä. Vaan ainoastaan pelattiin nuo jäljellä olevat sekunnit pois. Kausi on pitkä vasta-alueellaan. Turha tässä vaiheessa on ihan loppuun asti kaikkia hikipisaroita vielä joukkueesta valuttaa.